No niin, toivottavasti ääni kuuluu. Pahoittelu teknisiä ongelmia, mutta tämmöistä tämä aina välillä on. Tehdään niin, että nyt ei pidetä livenä tätä koulutusta, vaan teen teille nauhoituksen tästä. 15-20 minuuttia menee. Käydään tismalleen samat asiat, mitä käytäisiin tuossa livenä liittyen näihin latausturvakaappeihin, mitä teille on toimitettu. Ja tämä koulutus jaettu 3 osaan. Ensimmäinen on yleistä, mitä nämä kaapit on, mitä niillä tehdään. Toinen on sitten käyttöönotto ja käyttö, joka nyt on ehkä se akuutein varmasti. Ja kolmantena sitten ongelmatilanteet. Kaapit siis on 90 minuutin latausturvakaappeja. 90 minuuttia tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että niissä on 90 minuutin paloturva. Eli jos kaapin sisällä akku syttyy tuleen, niin 90 minuutissa se palo ei tule leviämään sen kaapin ulkopuolelle. Ja tämä paloturva koskee niin sisältä ulospäin suuntautuvia paloja, mikä nyt akkujen kanssa on se normaali tapaus, tai sitten ulkoa sisälle. Se ei niinkään akkujen kanssa ole se kaikista tärkein. Kaapit on varustettu lataukseen valmiilla pistorasioilla, löytyy sieltä takaseinästä. Enimmäislatausteho 1 vaihe virralla, mikä teidän kaapeissanne on. Se on 16 amperin sulake taustalla, jännite on 230 volttia, niin se on 3,68 kilowattia. Vielä ei ole tullut tilannetta, että siinä olisi raja tullut vastaan. Ja kaappi on mahdollista liittää potentiaalivapaalla hälytysliitännällä kiinteistöhälyjärjestelmään. Parissa paikassa tästä asiasta keskustelin, kävin vierailulla kuunvaihteessa. Ja silloin puhuttiin, että ei löydy tämmöistä hälytysjärjestelmää, mutta jos tulee uusia tiloja, siellä on tämmöinen mahdollisuus, että hälytys saataisiin lähtemään jonkinnäköiseen keskusvalvomoon, niin kaappi on valmis siihen. Sieltä löytyy ihan valmis piula tähän. Painoa 550 kiloa. Tämä on hyvä huomioida. Siinä vaiheessa, jos tulee ajatus, että kaappi ei olekaan nyt parhaassa mahdollisessa paikassa ja pitää siirtää, niin se ei kyllä kulje ihan samalla tavalla, mitä tyypillinen arkistokaappi, vaan kyllä siinä tarvii vähän järempiä vehkeitä sitten. Mutta mennään sitten tuohon käyttöönottoon. Se on nyt varmaan tämä kaikista akuutein. Eli meidän yhteistyökumppani kävi roudaamassa nämä kaapit paikalleen. Käsittääkseni siellä on pakkausmateriaali poistettu ja kaappi olisi lähes nyt käyttövalmis. Eli ensimmäinen steppi on työntää kaapin pistotulppa pistorasiaan ja laittaa virtajohto kiinni ilmanvaihtoyksikköön. Virtajohto löytyy kaapin päällä olevan pellin alta. Eli siellä on tämmöinen reikä siinä, missä se ilmanvaihtoyksikkö sitten jököttää. Niin tehtaalla he on tunkenut sen sinne alle. Tämä on välillä aiheuttanut hämmennystä, että eikö tässä ole virtajohtoa, mutta kyllä se siellä on. Tarpeeksi penkoa niin löytyy. Sieltä löytyy pistotulppa, että sitten tähän ilmanvaihtoyksikköön käyvä virtajohto. Ja on huomioitavaa se, että siis ilmanvaihtoyksikkö ei tarvitse erillistä pistokepaikkaa, vaan se saa virtansa kaapista. Eli niin kuin tuossa kuvassa näkyy, niin siellä ilmanvaihtoyksikön oikealla puolella törröttää virtajohto. Sen kun laittaa kiinni, kun kaappi saa virtaa, niin ilmanvaihtoyksikkö myös alkaa pelaamaan. Kun kaapissa on virrat, se käynnistää itsensä. Siinä menee minuutti noin. Vilkuttelee valoja, piipittää. Ja siinä vaiheessa, kun sekä ilmanvaihtoyksikössä että kaapissa palaa vihreä valo, niin se on oikeastaan käyttövalmis. Toisinaan on tullut kysymyksiä myös, että missä se ilmanvaihtoyksikkö on. No, se löytyy sieltä kaapin sisältä pahvilaatikossa. Nämä on myös hyvä käydä tässä kohtaa läpi. Siinä kohtaa kaappi on melko hyvässä kunnossa, mutta se pitäisi kyllä mahdollisesti suoristaa. Hyvin paljon näkyy näitä, missä kaappi on kyllä laitettu paikalleen, mutta lattian epätasaisuudesta johtuen kaappi ei ole suorassa, ovilehdet taipuu eikä lukitus toimi.
Tämä lukitus ei ole pelkästään tämmöinen turvaominaisuus, että ulkopuoliset ei pääse kaapin sisälle, vaan palotilanteessa lukitus toimii niin, että lukituksen palosulake laukeaa ja kaappi sulkeutuu niin, että se ei enää aukea. Sen saa kyllä palokunta sitten peleillä ja vehkeillä auki, mutta käyttäjä ei saa sitä enää siinä kohtaa auki. Ja tällä vältetään just se riski, että jos siellä nyt on palo, niin kukaan ei saa sitä kaappia enää auki. Tämän takia kaappi tulee suoristaa. Ja se suoristetaan kiristämällä tai löysäämällä säätöjalkoja mukana tulevalla kiintoavaimella. Kiintoavain löytyy kaapin sisällä vasemman ovilehden takana olevassa pussukassa. Se on sellainen 13 millin avain, jolla sitten niitä säätöjalkoja kiristetään tai löysätään. Jos löytyy omia vehkeitä, suosittelen käyttämään. Avain on aikamoista peltiä, sillä saa kerran tai kahdesti kiristettyä jalat, mutta sen jälkeen se alkaa olla aika pyöreänä. Ja hyvä nyrkkisääntö on se, että kiristetään kaikki jalat, 2 edessä, 2 takana, sen verran, että ne on tukevasti lattialla. Sen kyllä huomaa, kun se alkaa ottaa lattian kiinni. Sen jälkeen lähdetään tarkistamaan sitä, että onko kaappi suorassa. Sen näkee parhaiten ovilehdistä. Niin kuin tässä kuvassa on meidän esittelytilassa oleva kaappi, niin jos katsotaan ovilehden yläreunaa, niin nähdään, että ne on samassa tasossa. Hyvin usein on niin, että toinen niistä on alempana. Ja se johtuu siitä, että kaappi on vinossa, ovi itsessään painaa 50 kiloa, niin se ovi lähtee kompensoimaan, eli tippumaan alaspäin. Eli homma toimii niin, että katsotaan, kummalla puolella ovilehti on alempana. Jos se on vasemmalla, niin kiristetään vasemman puolen jalkoja, niin saadaan sitä ylemmäs. Se on vähän epäintuitiivista, mutta luottakaa, näin se toimii. Ja ovilehtiä ei ole tarkoitus saada aivan millilleen samalle tasolle. Toki on hyvä, jos saa, mutta tärkeintä on testata tietysti, että kaappi ei heilu ja lukitus toimii. Sitä voi siinä välillä aina kokeilla, että siinä vaiheessa kun lukitus toimii, niin kaikki on kunnossa. Kaapin mukana toimitetaan käyttöohje ja varoitustarrat, niin kuin tässä kuvassa näkyy. Suositellaan, että ne laitetaan paikalleen. Ladattavat akut tarra, se on ihan virallinen varoitusmerkintä. Ja sitten tuossa näkyy alempana tuommoinen A4 kokoinen käyttöohjetarra, missä kerrotaan vähän tarkemmin kaapista. Itse käyttö. Tämä on käyttäjälle hyvin yksinkertainen laite. Ehkä jonkun verran voisin puhua, mitä nämä turvaominaisuudet on. Eli sieltähän luonnollisesti löytyy paloilmaisin, joka sitten, jos havaitsee savua, niin alkaa piipittämään siellä aika kovan ääneen ilmoittamaan, että täällä tapahtuu nyt jotain. Sitten sieltä löytyy lämpötilasensori, joka on kytkettynä aerosolisammuttimeen, mikä näkyy tuossa kaapin vasemmassa takareunassa. Eli jos lämpötila nousee yli 70 asteen, niin aerosolisammutin laukeaa ja se hillitsee sitten liekkejä. Samalla, jos lämpötila jatkaa nousuaan, niin siellä on ilmanvaihtoaukossa tämmöinen perusventtiili, missä on palosulake välissä. Palosulake sulaa, se sulkee kaapin ilmanvaihdon ja samalla ovet lukittuu, eli siellä myös palosulake pamahtaa poikki. Ja palotilanteessa valmistajan suositus on, että kaappi evakuoidaan ulkotiloihin siinä vaiheessa, jos on palo. Muutamassa paikassa kävin katselemassa näitä kaappeja, kattelin tiloja, mihin oli tarkoitus laittaa, ja siinä oli pieniä haasteita, että miten se käytännössä sitten tehdään. Varmasti jonkinnäköistä riskiarviota teillä on tehty. En tiedä, ottiko hankintaporukka tähän kantaa, että miten nämä sitten saadaan ulos. Mutta näkisin, että kuitenkin jos syttyy palo, niin se on parempi, että ne akut on tämmöisessä paloturvakaapissa, kuin se, että ne on siellä jossakin peltihyllyllä tai arkistokaapissa. Mutta tästä voidaan kyllä jatkaa keskustelua. Niin kuin sanottua, että kaapin käyttö itsessään ei vaadi käyttäjältä erityisiä toimenpiteitä. Ovi auki, akkua lataukseen, uutta käyttöön, ovi sulkeutuu itsekseen.
Siinä ei ole mitään sen kummempaa. Ja tämmöinen suositeltu turvaominaisuuksien tarkistusväli on noin vuosi käyttöönotosta. Kaapissa on sisäinen laskuri rakennettuna sinne, eli kun tunnit tulee täyteen, kaappi alkaa piipittämään. Piipitys ei muistaakseni jatku jatkuvasti, vaan että se on hetken aikaa, mutta sen jälkeen valo jää vilkkumaan. Ja silloin kaappi pitäisi tulla tarkastamaan ja nollaamaan tämmöinen laskuri. Jos näin tapahtuu, niin voi ottaa yhteyttä Knorringiin. Siinä on kaapin ovessa puhelinnumero, siihen voi soittaa, niin lähdetään sopimaan tästä tarkistuksesta. Sitten päästään ongelmatilanteisiin. Koputetaan nyt puuta ja sanotaan, että näissä ei ole ollut oikeastaan ongelmia, mutta tietysti jotain voi tulla. Nämä ongelmatilanteet on nyt oikeastaan poimittu tuosta valmistajan käyttöohjeesta. Eli jos on näin, että lukitus ei toimi, vaikka laittaa kaapin lukkoon ja avaa oven, niin se aukeaa. Yleisin syy on siinä, että kaappi ei ole suorassa. Silloin se salpa ei mene sinne oikealle paikalle. Silloin pitää lähteä venkslaamaan sitä kaappia. Että se voi olla, että se on sivuttain vinossa. Usein voi olla niin, että se voi olla vähän takakenossa ja silloin pitää etujalkoja löysätä tai vaihtoehtoisesti kiristää takajalkoja. Se on loppujen lopuksi kokeilemalla löytyy, että milloin lukitus alkaa toimimaan. Jos käy niin, että on ihan valtavan epätasainen lattia, niin siinä tapauksessa sinne voi laittaa pientä metallipalaa sinne tassujen alle, niin saadaan vähän enemmän sitä säätövaraa lisää. Seuraava on tietysti, että kaappiin ei tule virtaa. Tyypillinen on, että pitää tarkistaa virtaehdon kiinnitys. Onko pistotulppa seinässä? Kyllä se nyt yleensä on. Jos käy niin, että ei ole, niin kaappi tulee resetoida. Sen voi tehdä niin, että ottaa virtaehdon seinästä pois ja laittaa uudestaan. Tai sitten näkyy tuossa kaapin ylälaidassa. Siinä on 2 valoa ja niiden keskellä nappi. Pitää sitä nappia pohjassa 5 sekuntia, niin kaappi resetoi itsensä. Jos ei vieläkään tule virtaa, niin ottakaa yhteyttä meihin. Lähdetään ratkaisemaan tätä hommaa ja kyllä ne aina saadaan korjattua. Jos käy niin, että kaappi vaurioituu tai tarvitsee huoltoa, ottakaa yhteys meihin. Itse olen käynyt nämä valmistajan koulutukset. Saan ja osaan huoltaa näitä kaappeja. Näille on tehty vaikka mitä. Siellä on ovia vaihdettu, lukkomekanismeja vaihdettu, kaiken näköistä. Kyllä ne aina saadaan ratkaistua tämmöiset ongelmat. Sitten tietysti, jos on intoa, niin saa käyttöohjeeseenkin perehtyä. Sieltä löytyy aika kattavasti tietoa tästä kaapista. Valtaosa on käyttäjälle tämmöisessä arkipäiväisessä työssä ehkä vähän turhaa, mutta se on ongelmatilanteiden ratkaisemisessa aika hyödyllistä kyllä. Siinä on lyhytkäisyydessään tämä, että mitä nämä kaapit on, mitä niillä tehdään. Ja teen tästä nauhoitteen, jaan linkin kaikille. Ja siihen voi sitten palata aina myöhemminkin. Laitan esityksen myös samalla kertaa teille tulemaan. Kiitos.